Mä voisin katsoa, mulla pitäisi olla. Ja siellä on muutama semmonen, aika montakin mitä en ole laittanut vielä, mutta mä voisin katsoa, niin mä laitan infoa vaikka jos selviää. Mutta tää on ainakin, näytti, siellä oli hyviä palloja. Joo, siis mukava itsekin katsoa, kun niin tätä... Tota... Tosi, tosi hyvä kuusi. No, tosi hyvä kuusi. Sulla on kyllä ihan kunnon vehkeä. Se on ihan tosi laadukas sisältö. Joo, siis toi on niin tota... Toivottavasti täällä me saan, kun tulee hyvä, hyvä laatu. Toi toinen, millä voi vähän niinku livestreamia ja muuta. Se on vähän heikompi. Joo. Heikompi, mutta tossa näkyy niinku... Joo, joo. Niin kuin ehkä paremmin. Pääasia ehkä, että saa jotkut äänet ja kaikki muut sen, se on niin kuin niin se on kivaavampi kyllä, katsoa. Kyllä, just näin, joo. On niin kuin messissä. Kyllä, kyllä. Hyvä, palata.
Voi tulla noin. Kyllä.
Thank you.